Ruotsi vahvistaa Gotlannin puolustusta. Suomenkin on vihdoin nostettava Ahvenanmaa pöydälle. Näin vaatii turvallisuusasioihin perehtynyt Tomi Lounema. Tomi Lounema, olet Huoltovarmuuskeskuksen entinen toimitusjohtaja ja nykyään työskentelet Erillisverkot-yhtiössä. Olet vaatinut viestipalvelu X:ssä yksityishenkilönä tätä Ahvenanmaan aseman uudelleen arviointia. Miksi juuri nyt? No, nyt on se hetki, että sitä asiaa pitää vakavasti tarkastella. Turvallisuuspoliittinen tilanne on tosi paljon muuttunut aikaisemmasta ja se on kireä. Ruotsi on tehnyt omat johtopäätöksensä ja vahvistanut ja vahvistaa huomattavasti Gotlannin puolustusta. Ahvenanmaa on tällä hetkellä Itämeren heikoin lenkki, oli meillä sitten siinä minkälaiset sopimukset tahansa taustalla. Viime vuonnahan ulkoministeriö teetti tällaisen selvityksen, jonka perusteella sitten Suomen valtiojohto oli sitä mieltä, että Ahvenanmaan demilitarisaatioon ei ole syytä puuttua ja myös Venäjän konsulaatti saa jäädä Maarianhaminaan. Miten kommentoit tätä? Se on varmasti ammattitaitoisesti tehty selvitys, mutta että reaalitilanne ympärillä on sellainen, että se ei meitä paljon lohduta, että meillä on niin kuin ikään kuin paperit todistaa, että näitä kuuluu olla, kun tilanne on vaikea ja me ei voida tietää, että mitä tulee tapahtumaan. Että Venäjän suhteen on odotettavissa mahdollisesti hyvinkin aggressiivisia ja arvaamattomia toimenpiteitä ja tällä hetkellä Ahvenanmaa on niin kuin hyvin suojaton, vaikka tietenkin sen puolustamiseksi on suunnitelmia tehty ja valmisteluita tehty, mutta se, että meillä ei ole siellä läsnäoloa puolustusvoimilla, niin se tekee sen selvästi heikoksi paikaksi Itämerellä. Ja Ahvenanmaan merkitys meille niin maanpuolustukseen kuin sitten elinkeinoelämään ja koko maan kannalta on erittäin merkittävä. Niin, viittasit tuohon Gotlantiin ja siihen, että Ruotsissa on nyt ryhdytty näihin asioihin reagoimaan. Onko tämä nyt syy nostaa Ahvenanmaa pöydälle? No, mun mielestä se on meille niin kuin semmoinen heräte, että meidän pitää ymmärtää, että Ruotsissakin on nyt tähän lähdetty. Heillä ei toki ole semmoisia niin kuin sopimuksia pohjalla, jotka niin kuin rajoittaisi tätä toimintaa, mutta he ovat vahvasti lähteneet panostamaan Gotlannin puolustuksen ylösajoon ja tehneet jo toimenpiteitä ja ovat tekemässä. Ja se tekee sen silloin Venäjälle vaikeammaksi paikaksi mennä, mutta Ahvenanmaa pitää statuksensa ja on niin kuin nykyisillä järjestelyillä ja se on silloin se heikoin lenkki valitettavasti. No, mitä Suomen pitäisi sitten tehdä? Kyllä mun mielestä Suomen pitäisi niin kuin vakavasti tarkastella se, että mitä on tehtävissä ja varmasti keskusteluita muiden rantavaltioiden kanssa on käytykin, mutta että huomioida se, että maailmantilanne on muuttunut aivan tyysti siitä, mitä se oli aikaisemmin ja pitäisi olla valmiutta niin kuin tehdä toimenpiteitä, koska ne on niin kuin ennakollisesti kovin paljon helpompi tehdä kuin sitten, kun on tilanne päällä. Ja mitä tarkoitat toimenpiteillä tätä demilitarisaation purkamista tai siihen valmistautumista? Niin, siihen liittyviä asioita. Sehän nyt ei välttämättä ole täysin mustavalkoinen kysymys, vaan siinä voidaan katsoa, että antaako sopimukset jotakin joustoa, voidaanko tehdä yhteisymmärryksessä muiden rantavaltioiden kanssa jotakin toimenpiteitä, jolla saataisiin sitä puolustusvalmiutta nostettua hylkäämättä sitä perusideaa kuitenkaan. Niin tätä tarkastelua se mun mielestä ainakin julkisuuden perusteella niin loistanut poissaolollaan, että tähän suhtaudutaan hyvin silleen niin kuin on-off-tyyppisesti. Eli tavallaan tätä keskustelua näiden muiden sopijamaiden kanssa olisi syytä edistää. Se on varmasti yksi ja uskonkin, että sitä varmasti on käytykin, mutta että mun mielestä Suomi voisi tuossa niin kuin rohkeasti toimia, koska ei me voida niin kuin laskea vaan sen varaan, että meillä on sopimukset ja mitään ei voi tapahtua. Meillä on vastuu Ahvenanmaasta, oli ahvenanmaalaiset itse mitä mieltä tahansa. Entä tämä Venäjän konsulaatti? Sillähän on periaatteessa menneen sopimuksen mukaan oikeus valvoa jopa tätä demilitarisaation toteutumista. Mitä sille konsulaatille pitäisi tehdä? No, se nyt on varmasti kaikkien mielestä aika erikoinen jääne, mutta en mä osaa sitä itse pitää niin kuin turvallisuuspoliittisesti tavattoman merkittävänä, että Venäjä saa varmasti sinne saarille asiamiehiään vietyä, jos haluaa jotain asioita selvitellä. Että se on enemmän tämmöinen niin kuin poliittinen kysymys ja senhän voi myös nähdä tämmöisen yhtenä pelimerkkinä, että meillä on niin kuin se olemassa, jos tarvii neuvotella jostakin. Että sitä mä en näe tässä turvallisuuspoliittisesti niin merkittäväksi asiaksi. No, kirjoitit tuolla viestipalvelu X:ssä, että selkärangassamme oleva eskalaation välttämisen oppi on Venäjän vaikuttamistyön onnistumisia. Onko näin, että Suomi ei nyt uskalla nostaa tätä Ahvenanmaata esille?
No siltä se minulle tuntuu, että tämä niin kylmän sodan aikana meidän selviytymisstrategiana on ollut oppi, jota on jo peruskoulussa niin kaikille opetettu, että isomman naapurin kanssa täytyy tulla toimeen, niin tässä tilanteessa se pelaa ehkä meitä itseämme vastaan. Muissa maissa uskalletaan, kun katsotaan Baltian maiden ja itäisen Euroopan maiden Ruotsinkin toimenpiteitä, niin uskalletaan reippaammin lähteä reagoimaan tähän hetkeen. Ja meillä ehkä mieluummin hyssytellään ja niin kuin toivotaan, että kaikki vaan menisi mukavasti. No, nykyään puhutaan paljon myös tästä informaatiovaikuttamisesta. Presidentti Alexander Stubb vieraili Ahvenanmaalla elokuussa ja samaan aikaan siellä oli myös paikalla venäläinen kuvausryhmä. No, myöhemmin sitten tuli ilmi, että venäläismediassa oli uutisoitu tällaista niin kuin uhkaa tai pelottelua siitä, että NATO ottaa nyt jalansia Ahvenanmaalla ja Suomi vastoin ahvenanmaalaisten tahtoa ryhtyy purkamaan demilitarisaatiota ja konsulaatti lähtee, niin voiko tässä olla myös sellainen riski, että jos Suomi nyt jotenkin reagoi, niin tämä pelaa Venäjän pussiin, että he saa tästä jonkinlaisen informaatioaseen? No, mä luulen, että tehtiin me mitä tahansa, niin Venäjä halutessaan voi käyttää sitä informaatioaseena, että he pystyvät kyllä propagandansa kehittämään aina niin, että se niin kuin näyttää validilta ja meitä vastaan oikealta, että en mä niin kuin sen pelon takia ryhtyisi säästelemään omia toimenpiteitä. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.